hei vaan kaikille. Joo, tosiaan aika lailla samalla, vähän samantapaisella teemalla kuin mikä oli tuo Kristiinan esitys äsken, mutta nyt rahapeliongelmista on puhe tällä kertaa ja niiden alueellista eroista. Ja tämäkin pohja, kun aika monikin ilmeisesti tämän päivän esityksestä Yhteiskuntapolitiikka-lehdessä jo julkaistu juttuun, tai aiemmin on julkaisemattomiakin, mutta tämä on tullut 4/2016 numerossa, joka oli rahapelitutkimuksen teemanumero. On tehnyt tämän yhdessä Susanna Raisamon ja Antti Murron kanssa. Okei, tässä vähän mun esityksestä. Eli siis lähtökohtana on mistä tämä koko homma lähti liikkeelle, oli huomattu, että ATH-tutkimuksen mukaan, johon Kristiinakin äsken viittasi, niin siinä oli aika isoakin alueellisia eroja niin kuin eri maakuntien välillä koetun rahapeliongelman suhteen, ja sitä lähdettiin sitten tarkastelemaan vähän lähemmin. Ja me katsottiin vähän niin kuin erilaisten riskitekijöiden kautta sitä, miten ne oli yhteydessä eri alueilla tähän koettuun rahapeliongelmaan. Ja pyrittiin katsomaan, olisiko ollut mahdollisesti jotain muita tällaisia alueellisia erityispiirteitä, jotka olisi näiden riskitekijöiden sijasta voinut olla selittämässä tätä eroja näiden eri maakuntien välisten erojen välillä. Huomattiin, että ei päästy mihinkään selkeäisiin johtopäätöksiin, mutta ainakin tiettyjä alueellisia eroja löydettiin, joita ei ainakaan meidän niin kuin lähestymistavalla voitu oikein selittää millään. Okei, eli kun sanoin, niin lähtökohtainen tällainen ihmettely sitä, että mistä johtuu nämä alueelliset erot tässä koetussa rahapeliongelmassa. Ja tiedetään rahapelaamista koskevasta väestötutkimuksesta, joka julkaistiin 2015, että noin koko maassa noin 3% tai väestöstä on rahapeliongelmaisia, joko todennäköisiä peliriippuvaisia tai sitten heillä on korkea koonnut riski rahapeliongelmaan tai rahapeliriippuvuuteen. Siinä kyselyssä ei kovinkaan tarkkaan voitu tällaista alueellista näkökulmaa ottaa. Siinä oli joitakin maakuntia tarkastanut yhdistämällä maakuntien välisiä tietoja ja näin poispäin, mutta ei kovinkaan tarkkaan niin kuin analyysiin päästy. Myöskin kansainvälisesti aika vähän on tutkittu tällaista niin kuin samaan ikään kuin lainkäyttöalueen tai sääntelyalueen sisäisiä eroja tai sisäisten alueiden eroja liittyen tähän rahapeliongelmaan. Tällaisia niin kuin valtioiden välisiä vertailuja on paljonkin, tai sitten vaikka Yhdysvaltain eri osavaltioiden välisiä vertailuja, missä saattaa olla toisistaan poikkeava lainsäädäntö. Tämän tyyppisiä juttuja on paljonkin tehty. Tutkimustiedon pohjalta tiedetään, että saatavuus, saavutettavuus, pelikulutus on sellaisia tekijöitä, jotka vaikuttaa pelaamisen määrään ja sitä kautta myöskin rahapeliongelmien yleisyyteen. Ja nämä on tällaisia niin sanottuja alueellisia erityispiirteitä myöskin, miten paljon vaikka on tarjontaa, minkälaisissa paikoissa sijainneilla pelejä on saatavilla, varsinkin tällaisia niin kuin fyysisiä pelilaitteita. Verkkohan tarkoittaa sitä, että käytännössä Suomessakin niin kuin rahapelitarjontaa on laajasti saatavilla ihan asuinpaikasta riippumatta tänä päivänä. Ja sitten näitä tällaisia niin kuin yksilöllisiä riskitekijöitä, kuten ikä, sukupuoli, työttömyys, köyhyys, mielenterveysongelmat. Eli keskimäärin miehet ja noin sanotaan 25-35 vuodet miehet on se ehkä suurin riskiryhmä näistä niin kuin tavallista sosioekonomisista ryhmistä. Mutta myöskin niin kuin koulutustaso liittyy siihen ja asema työmarkkinoilla. Ja me käytiin tätä THL:n keräämää alueellista terveys- ja hyvinvointitutkimusta ATH:ta vuodelta 2013. Siinä noin 50 000 vastaajan aineisto, eli tosi iso aineisto kyseessä, yli 20-vuotiaista suomalaisista edustava otos. Siinä on tosi vain yksi kysymys koskien rahapelaamista. Eli onko 12 viime kuukauden aikana tuntunut siltä, että rahapelaaminen saattaa olla ongelma. Ja jos oli vastannut joskus, usein tai lähes aina, niin me määritellään tämä niin koetuksi rahapeliongelmaksi. Tämä ei ole siis mikään varsinainen rahapeliongelman mittari, mitä käytetään tässä väestötutkimuksessa, mutta se on kuitenkin todettu, että tuo on ihan kohtuu hyvin korreloi näiden varsinaisten mittareiden muiden kysymysten kanssa tuo, tai yksittäinenkin kysymystä. Sikäli se on ihan perusteltua käyttää sitä niin kuin, rahapeliongelman mittarina, mutta me puhutaan juuri tämän takia vain niin koetusta rahapeliongelmasta, koska se ei ole varsinainen
rahapeliongelman mittari. Me katsottiin riskitekijöitä, sukupuoli, ikäryhmä, sitten koettua masentuneisuutta. Parilla kysymyksellä niistä tehtiin summamuuttuja. Heikko koettu terveys, riskijuominen, siinä oli tuo Audit C. Koettu köyhyys, sitten päihde- tai mielenterveyspalveluiden käyttö. Eli nämä on kaikki tavallaan niin tutkimuskirjallisuuden mukaan tunnettuja riskitekijöitä tälle rahapeliongelmalle. Tästä lähdettiin liikkeelle. Ja me ajateltiin vähän ehkä, tai me ajateltiin niin, että jos nämä riskitekijät ei ole yhteydessä mitenkään tilastollisesti merkittävällä tavalla tähän koettuun rahapeliongelman alueella, niin silloin ainoastaan tällaisessa tapauksessa on mahdollista, että ne jotkut muut niin kuin tekijät mahdollisesti on yhteydessä siihen, niihin eroihin tässä koetussa rahapeliongelmassa. Eli tällaiset niin kuin alueelliset erityispiirteet. Ja niitä me haluttiin niin kuin lähteä etsimään myöskin, että onko sellaisia, niin kuin, löytyykö mitään näistä alueista erityisiä piirteitä, jotka voisi selittää sitä eroa eri alueiden välillä. Eli myöskin löytää niitä alueita, joissa, ja tarkastaa näitä tarkemmin, joissa nämä riskitekijät ei ole yhteydessä koettuun rahapeliongelmaan. No, tässä on se meidän ihmettelyn aihe alkuperäinen, siis tämän ATH-tutkimuksen tulos vuodelta 2013, missä näkyy, että on tosiaan niin kuin hyvinkin isoja eroja eri maakuntien välillä tässä koetussa rahapeliongelmassa. Eli vähäisin esiintyvyys Keski-Suomessa 4,2% versus sitten Lapissa 7,7%. Koko maan keskiarvo on 6,1 ja sen alapuolella kuitenkin hyvin useakin jo maakunta ja ylikin menee reippaasti. Ja sen voin sanoa, että 2014-2015 on olemassa tämä sama kysymys ATH-tutkimuksessa ja siinä on kyllä aika jänneäkin eroja silleen, että se tuo esiintyvyys vaihtelee eri vuosien tutkimuksessa aika reilustikin, mutta koko maan luku on hyvin pitkälle sama joka vuosi, mutta näiden maakuntien välisessä esiintyvyydessä on kyllä eroja. Varsinkin 2014 näytti poikkeavan 2015 ja 2013 luvuista jostakin syystä aika paljonkin. Monissa maakunnissa en tiedä miksi. Siihen ehkä nämä ATH-tutkimuksen asiantuntijat osaavat parhaiten vastata. Mutta tästä me lähdettiin siis liikkeelle. Ja sitten katsottiin koko maan tasolla aineistoa, niin kaikki ne tunnetut riskitekijät oli hyvinkin vahvasti yhteydessä siihen koettuun rahapeliongelmaan. Ja sen osoitti meillä, että se meidän koetun rahapeliongelman mittari näytti olevan myöskin ihan, tässäkin mielessä ihan hyvä rahapeliongelman mittari, koska kaikki tunnetut riskitekijät oli siihen aika vahvasti yhteydessä. Mutta sitten me lähdettiin katsomaan tarkemmin, että säilyykö nämä riskitekijöiden yhteydet tähän koettuun rahapeliongelmaan myös, kun katsottiin maakunnittain näitä peliongelmaisia. Ja löytyykö maakunnallisia eroja näiden riskitekijöiden yleisyydessä. Ja kahden riskitekijän kohdalla löytyy kyllä tilastollisesti merkittäviä eroja niin kuin näissä yhteyksissä. Eli tässä näkyy, että esimerkiksi Keski-Suomessa masentuneisuus, tässä on niin kuin aineistona pelkästään nämä, jotka on kokenut siis rahapeliongelmaa. Miten yleistä masentuneisuus oli heidän niin kuin keskuudessaan. Keski-Suomessa 27,6%, kun mennään sitten taas tuonne vaikka Pirkanmaalle lähes 50, Kymenlaaksossa vähän yli 50 jo. Eli tosi suurta vaihtelua alueittain. Tämän masentuneisuuden, koetun masentuneisuuden osalta. Ja samoin toinen riskitekijä oli tämä riskijuominen. Siinäkin löytyi hyvin suurta vaihtelua eri maakunnissa. Lapissa vaan 10,1% niistä, jotka koki rahapeliongelmaa, niin oli myöskin riskijuojia. Ja kun taas sitten Etelä-Karjalassa 35% jopa. Ja sitten me lähdettiin vielä tätäkin analyysiä tarkentamaan sikäli, että haluttiin katsoa vielä kahta maakuntaa, joissa tämä koettu peliongelma oli kaikkein yleisintä, ja kahta maakuntaa, joissa koettu peliongelma oli kaikkein alhaisinta, ja katsoa, miten nämä kaikki meidän muuttujat siellä sitten näyttäytyy. Löytyykö siellä jotain niin kuin erityistä vielä tällä tarkemmalla tasolla. Tässä on aika informaation täyteinen taulukko, mutta koska meillä on aikaa reilusti, mä voin käyttää vähän tähän aikaa tämän avaamiseen.
Eli tässä on niin kuin ristiin taulukoituna näitä erilaisia riskitekijöitä maakunnittain. Ja aina on katsottu sen mukaan, että onko vastaajalla ollut peliongelma versus se ryhmä, jossa ei ole peliongelmaa. Ja tuossa ekassa sarakkeessa näkyy tuo sen koetun peliongelman yleisyys kussakin maakunnassa ja alimpana koko maan tasolla. Ja sitten ja tässä on nämä neljä vielä näitä riskitekijää, joiden osalta löytyi tälleen kiinnostavia havaintoja. Jos katsotaan että alinta riviä, eli koko maan tilannetta, niin nähdään, että selkeästikin niillä, joilla on peliongelma, on myös niin kuin vaikka riskijuomista noin tuplaten verrattuna muuhun väestöön. Eli tuossa on tuo 20,6% versus sitten noin 11% koko väestön tasolla. Samoin koettu köyhyys on noin kaksinkertainen peliongelmaisten joukossa. Ja sitten masentuneisuutta lähes 40%. Ja sitten koettu huono terveys myöskin reilusti yleisempää kuin sillä väestön osalla, jolla ei ole peliongelmaa. Sitten kun katsotaan näiden maakuntien osalta, nähdään, että Uusimaa on aika lähellä tuota koko maan tasoa. Siinä ei ole suurtakaan eroa. Kaikki nämä riskitekijät on merkittävässä yhteydessä siihen koettuun peliongelmaan. Samoin Kymenlaaksossa. Siellä on aika isoja eroja siis tuon muun väestön ja peliongelmasta välillä, mutta kaikki on tilastollisesti merkittävästi yhteydessä. Mutta sitten katsotaan Keski-Suomea, jossa tämä koetun peliongelman esiintymys oli kaikkein matalin, ja Lappia, jossa se taas oli puolestaan korkein, niin sieltä löytyy riskitekijöitä, jotka ei ollut tilastollisesti merkittävästi yhteydessä tähän koettuun peliongelmaan. Eli vaikkapa juuri tuo riskijuominen Lapissa, niin se oli aivan muun väestön tasolla, mikä oli yllättävä havainto. Samoin Lapissa tuo koettu huono terveys oli hyvin lähellä sitä muun väestön tasoa. Samoin Keski-Suomessa sitten puolestaan tämä riskijuominen myöskin korkeammalla tasolla kyllä kuin Lapissa, mutta kuitenkin ei tilastollisesti merkitsevä yhteys sillä kohtaa. Ja sitten samoin köyhyys ja masentuneisuus lähellä tai ei tilastollisesti merkitsevästi eroa muusta väestöstä. Eli silloin me pääteltiin, että Keski-Suomen ja Lapin kohdalla on mahdollista, että olisi tällaisia alueellisia erityispiirteitä, mikä voisi selittää näitä eroja. Eli ei pelkästään vaikka se erot näiden riskitekijöiden esiintyvyydessä. Sitten katsottiin vähän tällaisia muutaman perushyvinvointi-indikaattorin valossa, eroaisiko nämä Lappi ja Keski-Suomi millään tavalla toisistaan, eikä löydetty oikeastaan mitään eroja. Että hyvin niin kuin samantapaisia maakuntia, mitä tulee työttömyyteen, bruttokansantuotteeseen, keskituloon, toimeentulon saajien määrään per 1000 asukasta. Ja samoin sitten tuohon rahapeliautomaattikulutus oli hyvin samalla tasolla molemmissa maakunnissa. Eli tämä rahapeliautomaattikulutus on sellainen, missä voisi olla saatavuuseroja periaatteessa, että olisi niin kuin tarjontaa vaikka keskitettymmin tai enemmän automaatteja per asukas, mutta ei löytynyt siinäkään mitään eroa. Ja kuten todettu, niin tämä rahapelien nettitarjonta, mobiilitarjonta tekee sitä tarjonnasta niin helposti saavutettavaa nykypäivänä, että tavallaan se itsessään se sama tarjonta on periaatteessa kaikille saatavilla riippumatta siitä, missä päin asuu. Mutta nämä rahapeliautomaatit, fyysiset automaatit on ainoa missä on todellisia eroja näiden sen niiden tarjonnan suhteen varmastikin. Mutta lopuksi tosiaan riskijuominen, koettu köyhyys, koettu masentuneisuus ei ollut merkitsevästi yhteydessä rahapeliongelmaan Keski-Suomessa, jossa oli matalin koetun peliongelman taso. Ja riskijuominen ja koettu huono terveys eivät ollut merkitsevästi yhteydessä koettuun peliongelmaan Lapissa, jossa taas oli korkein koetun peliongelman taso. Eli on mahdollista, että tällaisia alueellisia erityispiirteitä löytyisi, millä voisi selittää näitä eroja tarkemminkin. Ehkä erot pelikäyttäytymisessä mahdollisesti, eli pelataanko kenties jotain riskiä, korkeamman riskin pelejä enemmän. Mitä on sitten ehkä erot ehkäisytoimissa, onko niissä eroja, onko tehokkaampaa ehkäisevää työtä, tehdäänkö jommassa kummassa maakunnassa vaikka sääntelyn intensiteetti, siinäkin voi kenties olla jotain eroa. No,
sote-palveluiden laatu, minkälaisia hoitopalveluja on tarjolla näille rahapeliongelmaisille, mikä liittyy sitten myös sen ongelman uusiutumiseen, ja sitä kautta, jos asia hoidetaan ajoissa ja hyvin, niin se ei kenties sitten enää uusiudu niin todennäköisesti kuin muussa tapauksessa. Ja erot pelitarjonnan määrässä ja laadussa liittyy juuri ennen kaikkea näihin peliautomaatteihin. Ja näyttää myös siltä, että rahapeliongelmaiset on aika heterogeeninen porukka, että siellä löytyy sellaistakin porukkaa, jolla kaikilla ei ole sitä samanaikaista alkoholiongelmaa hyvinkin paljon ja näin poispäin. Eli pitäisi olla ehkäisytoimien ja hoidon räätälöityä erilaisille porukoille. Tämän tutkimuksen yhtenä rajoituksena on tietenkin se, että meillä ei ollut sellaista koeteltua varsinaista rahapelimittaria tässä käytössä, vaan tämä yksi ainoa kysymys, mutta ja se varmastikin jossain määrin vaikutti näihin tuloksiin, mutta meidän alkuperäinen idea olikin ikään kuin osoittaa, että tällä alalla, jos on tehty kohtuun vähän tutkimusta, löytyy kyllä ihan kiinnostavia avaussuuntia, mitä kannattaa tutkia myös jatkossa ja tarkemmin ja syvällisemmin kuin tässä ollaan nyt tehty. Ja sen voisi sanoa, että tuohon soteen liittyen, niin sekin kyllä tulee varmasti surullisella tapaa kytkeytyy tähän alueellisiin eroihin, niin kuin Kristiinakin nosti esiin, niin rahapeliongelma ei varmaan ole ylipäätään kovinkaan vahva asema vielä näin niin päihdehoitopalveluissa, ylipäätään sote-palveluissa, ja niin se on tietysti vaikea nähdä, että se kovinkaan vahva asia tulisi saamaan tässä sote-uudistuksessa, jossa kuitenkin mennään hyvin paljon isot rakenteet edellä, ainakin tässä vaiheessa näyttää siltä, niin mikä tulee olemaan tämän rahapeliongelman hoidon asema sotessa, sama mikä tulee olemaan ehkäisytyön asema tulevassa sotessa. Se tulee myös jäämään kuntien vastuulle pitkälti, ja mikä tulee olemaan sitten sen maakunnan ja kunnan työnjako tässä suhteessa, niin sekin on jää nähtäväksi. Mutta tällaisiin päätän esitykseni tällä kertaa. Kiitoksia huomiostanne. Kiitos, Jani. Kysymyksiä, kommentteja siellä. Hei, Mari Sireen Klaari Helsingistä nuorten ehkäisevästä päihdetyöstä, ja mietin, että onko syrjäytymistä ja rahapeliongelmaa, kuinka paljon tutkittu, mitenkä ne on yhteydessä toisiinsa? No ei Suomessa sillä tavalla, mutta kyllä mä tiedetään, että niin kuin sen väestökyselyinkin pohjalta, että Suomessa vaikka sitten työkyvyttömyyseläkkeellä olevat esimerkiksi työttömien joukossa rahapeliongelmat ovat niin sitä riskialteinta porukkaa verrattuna niin näiden kaikkien rahapeliongelmaisten keskuudessa, että siellä se on tuolla 7-6% tasolla se yleisyys tässä väestöryhmässä, että kyllä se niin kuin liittyy sitä kautta syrjäytymiseen, ja tiedetään myös kansainvälisen tutkimuksen kautta, että niin kuin nämä heikommassa asemassa olevat on selkeästi niin kuin, tai vahvasti yliedustettuna näissä niin kuin kaikissa tutkimuksissa, että kyllä se on, mutta Suomessa niin kuin suoraan niin kuin syrjäytymiseen liittyvää tutkimusta ei käsittääkseni ole tehty, en ainakaan ole tietoinen sellaisesta. Jussi Suoja, Suomen Sovatek-säätiöltä Keski-Suomesta. Mikä yhteispalveluiden saatavuudella ja ehkä tämmöisellä varhaisella tunnistamisella on sitten tähän alueellisiin eroihin? Pystyykö siitä sanoa mitään? Sen verran vähän taustaksi, että Keski-Suomessa on aika mittavasti viimeisen 8-10 vuoden aikana kehitetty sekä siis pelihaittojen ehkäisyä että myöskin sitten ihan varsinaista niin kuin palvelujen saatavuutta ja niitä palveluja. Meillä on myöskin semmoinen hyvä tilanne, että meillä ei ole tällä hetkellä esteitä ongelmapelaajien hoidon tarjonnalle. Eli meillä on saatavilla yksilöllisiä ryhmämuotoisia, kurssimuotoisia palveluita ongelmapelaajille. Ja mielikuva on se, että näiden aikaisempien hankkeiden kautta niin eri tasolla, siis sekä niin kuin sote-peruspalveluissa että erityispalveluissa, niin on aika hyvin välineitä käytössä tämän ongelman hoitamiselle. Että osaatko siinä sanoa, että mikä vaikutus tällä on näihin eroihin? En osaa sanoa mitään selkeää yhteyttä, mutta tätä me pohdittiin, koska oltiin tiedossa siitä, että Keski-Suomessa on tehty jo tosi paljon niin kuin rahapeliongelman hoidon suhteen.
mutta meillä ei ollut käytössä mitään niin kuin siihen liittyvää aineistoa tässä tapauksessa, mutta epäilisin, että se on hyvä niin kuin kandidaatti selitykselle näille eroille kyllä, että Keski-Suomessa on tehty paljon varmasti enemmän kuin monissa muissa maakunnissa, mikä saattaa hyvinkin näkyä tuossa. Ja jos katsoo näitä tosiaan niin kuin, niitä paria muutakin ATH-tulossa, niin kyllä se Keski-Suomi on siellä selkeästi Suomen niin kuin keskiarvon alapuolella kaikissa niissä kolmessa ATH-tutkimuksessa, mikä itse tunnen, niin tuo on hyvin mahdollista kyllä, että tosiaan se liittyy tähän jo tehtyyn työhön siellä Keski-Suomessa. Okei, kiitos. Mennään taas eteenpäin.